Moikka, mä oon Someämmä ja tää on Somejuorot. Seuraako Derian menneisyys häntä ikuisesti? Somessa kuohuu jälleen Derja Dinsarin suositun somevaikuttajan ympärillä. Derja on saamassa lapsen uuden aviomiehensä kanssa. Somekeskusteluissa on noussut esiin Derjan entisessä elämässä tapahtunutta bilettämistä ja sekoilua. Onko Derja kuitenkaan enää pohjimmiltaan sama ihminen kuin 10 vuotta sitten? Seuraavaksi kuulet otteita Reddit-postauksen kommenteista. Te ketkä olette äitejä ja olette varmasti nuorempana tehnyt tyhmiä asioita, ei se silti tarkoita, että tulisi hyvä äiti. Nyt ihan oikeasti. Musta on vähän outoa, että ne hänen sekoilut sen kämppiksen kämpässä, sun muut, on unohdettu. Ihan kypsä aikuinen ihminen se on. Pitää olla myös vähän lapsenmielisyyttä ehdottomasti niin kuin hänellä onkin. Ymmärtääkö Peppinä tahallaan väärin? Tämän vuoden Love Island-kausi puhututtaa useita. Kauden suosikkipari Benjamin ja Peppinä on saaneet useita syytöksiä heidän suhteen aitoudestaan. Benjamin on miltei suoraan maininnut Peppinalle epäröimistään suhteessaan, mutta Peppina ei näytä reagoivan tilanteen vakavuuden nähden. Saamme todennäköisesti tästä lisäselvitystä, kun kausi on ohi ja saarelaiset saavat puhua kokemuksistaan avoimesti. Jäämme odottamaan siis rauhassa syytöksiin vastaamista. Odotusajalla voit laittaa kanavan ilmoitukset päälle niin et missaa videoita lisäinfosta. Arvaillaan Meet and Greetissä seuraajien ikiä. Meet and Greetiin osallistuva somevaikuttaja Mandimai on tehnyt postauksen haasteesta, joka on tulossa Meet and Greetiin. Haasteessa arvaillaan seuraajien ikiä. Ongelma, mikä herättää keskustelua, on tapahtumaan osallistuvat aikuiset, jotka eivät välttämättä halua parasta tapahtumaan osallistuville lapsille ja nuorille. Onko järkevää arvailla seuraajien ikiä tapahtumassa, johon saa osallistua kuka vain aikuinenkin? On hyvä, että asia nousee keskustelun aiheeksi. Ehkä somevaikuttaja ja tapahtuman järjestäjäkään ei ole tullut ajatelleeksi asiaa. He voivat saada tästä lisäaikaa muuttaa haastetta. Tuleeko kirja myymään plagiointisyytösten takia? Plagiointisyytöksiä saanut Hilma mainostaa aktiivisesti kirjaansa terveellisistä aterioista. On juoruttu, että kirjan ateriat olisivat suoria kopioita suomalaisten isojen yritysten nettisivuilta, eikä nimiäkään oltaisi edes vaihdettu. Tuleeko kirja todellisuudessa jäämään tähän, vai tekeekö Hilmo muutoksia? Seuraavaksi kuulet otteita Reddit-postauksen kommenteista. Onnea vaan Hiltsulle, jos Kesko näkee ton. Saa maksaa korkojen kerran takaisin. Keskohan ottaa jokaisen sentin, joka sille kuuluu. Siis mikä toi nimi on? Onks toi reseptikirja suunnattu joillekin podaaville äiti-ihmisille? Ei olla valmiita. Jätä julkaisematta. Samat reseptit löytyy Googlesta. Ei vastuunkantoa mainostamistaan tuotteista. Eloemma, joka tapauksen tulistuttua on poistanut kommentteja, on saanut kritiikkiä tehtyön yhteistyön kuukautissieniyrityksen kanssa. Kuukautissienistä on puhuttu muun muassa kommenteissa näin. Naisilla on jäänyt sienenpalasia emättimeen ja palaset ovat koteloituneet sekä homehtuneet, joka on aiheuttanut erinäisiä vaivoja kuukautissieniä käyttäville naisille. Lisäksi somevaikuttaja on kertonut, että pelkkä veden alla huljuttelu puhdistaisi sienen täysin. Toi kastellaan ja sit sä otat siitä ylimääräiset vedet pois. Ja vaikuttaja on poistanut myös asiallisia kommentteja, kun on kysytty, miten sientä käytetään. Laitoin kyseiselle vaikuttajalle yksityisviestiä ja hän vastasi näin. Kyseisen vaikuttajan olisi aika ryhdistäytyä ja kohdata se, mihin lähti mukaan. Mielestäni niin sanotussa kriisitilanteessa, joka on somealustalla, ei tulisi toimia kommentteja poistaen ja ihmisiä estäen. Mutta vastuullisesti juoroja postailee somejuorut, joten kannattaa laittaa meidän tilit myös Instagramissa ja TikTokissa seurantaan. Inna Tähtisen poikaystävä petti. Vuoden 2020 Miss Helsinki-voittaja erosi miesystävästään. Inna kertoo asiasta TikTok-videon kuvauksessa näin. Me jatketaan Kertun kanssa matkaa kaksistaan. Nainen aloittaa sydänemojin kanssa, viitaten koiraansa. Kulunut 1,5 vuotta on ollut täynnä kasvua ja hetkiä, joita kannan mukanani kiitollisena. En halua katua, että jain tän osan elämästäni teille, tunnen täysillä mun koko sydämestä ja se tekeekin mieli jakaa koko maailmalle. Reddit-postauksen otsikko on harhaanjohtava. Olisiko aika ottaa myös somen kuluttajana selvää siitä, että mikä on totta ja mikä ei, ettei valhe värittäisi faktoja? Herbalisti lopetti tubeuransa. OS uutisoi asiasta näin. Juuso Karikuusi lopettaa YouTube-videoiden tekemisen 11 vuoden jälkeen. Karikuusi haluaa keskittyä uusiin asioihin ja eriyttää työn, harrastuksen ja luovuuden. Hän aikoo jatkaa aktiivisuuttaan kuitenkin TikTokissa ja Instagramissa. Herbalisti kommentoi asiaa omalla videollaan näin. Mä sanoin aikanaan mun kanavalla näin. Jos musta tuntuu, että mä haluan lopettaa YouTubettamisen eikä se tunnu sille, mitä mä haluan tehdä, niin sit mä lopetan sen yksinkertaisesti.
Täysin ymmärrettävä syy lopettaa, mitä sitä turhaa selittelemään. Somevaikuttaja Pinkku Pinskon suhteesta juorutaan jälleen. Tällä kertaa spekuloidaan, onko pari eronnut, sillä Iad ei ole näkynyt Pinjan somevideoilla hetkään. Bensaa heitti liekkeihin myös se, kun Pinja julkaisi videon ensimmäistä kertaa yksin. Todellisuus on arkinen. Iad on matkoilla ja Pinja on ensimmäistä kertaa mansionissaan yksin. Ilmasta voi haistaa pientä tilanteen hyväksikäyttämistä, sillä Pinjan otsikko oli selkeästi harhaanjohtava. Mutta kukapa somevaikuttaja ei käyttäisi helppoa huomiota hyväkseen. Seuraavaksi kuulet otteita Reddit-postauksen kommenteista. Tekee ainakin podia yhdessä ja hehkotti just, et haluu voittaa vuoden podcast-palkinnon yhdessä. Mun mielestä sanonut, et ei halua näyttäytyä muualla somessa kuin siinä niitten podissa. Toivottavasti ei ole yhdessä. Jäbä on vaikuttanut tosi epäkohtelijalta ja ilkeältä Pinskulia kohtaan. Kiitos, että katsoit Somejohdot tältä viikolta. Me näemme taas ensi viikolla. Se oli siinä. Se oli vittu siinä. Joo, se meni jo pulkkiin. Miksi mä teen sitä? Reddittiin tullut postaus on harhaanjohtaja.